se oli, mä muistan sen päivän, kun mä päätin, että täräytän itteni kaljuksi. Se oli aika sokki kaikille. Ja tota, mun mielestä se oli vaan niin härski, että mä pidin sitä. Ja tota, armeijassa oli hiukset, mutta sitten tota, niin, mä en jaksanut koko ajan niitä käydä leikkaamassa ja siistimässä. Sitten mä päätin, että höylällä tulee siistiä jälkeen. Ja totta kai se on helppo, kun treenataan pari kertaa päivässä ja sun muuta, niin onhan se taas käytännöllisempi siinä mielessä. Ja sitten se on tavallaan jäänyt, se on mulla vähän tavaramerkki ja sillä mennään. Oikeastaan mä ajelin aika pitkälle aina parran pois vielä tota, oikeastaan niin kuin se on tänä vuonna antanut tulla sitä ja siinä sitten huomattiin, että sehän on tyylikkää harmaa. Viime kauden putouksessahan oli musta tämmönen pilahahmo tehty sinne ja tota, niin ihmiset hirveästi kysyi, että eikö se ärsyttänyt mua. Musta sehän on kunnia, jos joku jaksaa mua näytellä siellä ja esittää mua. En missään tapauksessa loukkaantunut päinvastoin. He soitti mulle sieltä ja mä sanoin, että tää oli hyvä juttu. Mun mielestä se oli hyvä juttu. Mä oon enempikin keskittynyt tuohon jo yli 20 vuotta tuohon vartalon rakentamiseen. Ja tota, niin, se on ollut se mun prioriteetti ykkönen, enkä niinkään miltä se naama näyttää. Se on mikä on. Nuorena ollut melkoinen vatipää, pyöreillä poskella lihava poika. Haastehan tulee siinä, kun sun pitää jännittää itse tietyissä poseerauksissa suurin piirtein niin kuin varpaista päähän, mutta kasvun pitäisi olla sen näköinen, ettei se poksahda kohta. Niin totta kai se tuo siihen haaste, että sun pitää tavallaan pystyä rentouttamaan sun kasvot. Ei se aina onnistu. Kyllä siellä välillä on just sen näköisiä, että ei tiedä, että onko tuotetta vääntämässä ilme päällä, että ei niille voi mitään. Kyllähän silloin ihan kun tota, niin kisoihin valmistaudut ollaan loppumetreillä, niin kyllähän sitä aika narkomaanin näköinen rupeaa olemaan painaamasta. Kyllä siinä niin kuin posket on tosi kapealla. Yes. Mä oon sitä mieltä, kun on tarpeeksi ruma, niin se on jo helvetin kaunis. Tosta, siinä. Hyvä. Sitten koetat miettiä jotain kissapettua. Mikä se?